No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikootsi ja musaupe. Tänään meillä on vuorossa kauan odotettu uusi Flora Jansen reaktio. Ja hänen coverinsa Shallowistahan on siis kyse. Tämä kyseinen versio on kummitellut mun reagointilistalla pitkään ja mä tiedän, että moni on odottanut tätä ja mä luulen, että me joudutaan odottamaan tätä vielä jonkun tovin, koska olen kuullut, että tekijänoikeus haastetta pukkaa niille, ketkä ovat reagoineet, mutta otetaan härkää sarvista ja katsotaan, milloin me saadaan tämä ensi esitykseen. Ei pidetä meitä pidempään jännityksessä, vaan kuunnellaan Florin Shallow, eiks vaan? Huonosti tää kulkee. Miten kaunis. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Korkeampi sävellaji kuin Gagalla. Is there something else you're searching for? Yllättävän herkkä veto Florilta. I'm falling. In all the good times I find myself Hellä ylämiksi. longing for change. Happea vuotaa läpi, mutta varmasti aika In tarkkaan all the harkittu bad sävy. times I fear myself. Anteeksi, kun mä laitan jo nyt tauolle, mutta Florin mix soundi, eli tommonen puherekkari, missä on pääääntä ja rintaääntä tietynlaisessa suhteessa. Ne suhteet vaihtelevat, mutta tää on tällainen kevyt päärekkari, voittoinen mix soundi. Se on tosi hyvässä balanssissa tässä ja puheenomaisuus tuo kivaa otetta tähän mun mielestä. Se tulee jotenkin tosi intiimiksi, jotenkin tosi lähelle. Tällaisessa soundissa ei tosin saa painaa ja tikistellä tänne nieluun, jotta et menetä sitä keveyttä. Tell me something, girl. Hieman enemmän volaa, hieman enemmän Aren't you tired äänihuulikontaktia. trying to fill that void? Anteeksi, kun mä höpötin. Ootko kuunnellaan tuo uudestaan? Oliko sillä semmonen huokaus? Thin girl. Hieno. Kiva mausta. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. Joo. In all the bad times I fear myself. I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, Nice. in the shallow, we're far from the shallow now. Ihana lähestymistapa, ettei tossakaan peltata, vaan se on tosi herkkä.
Mikä raateleva fiilis. Ihania koruja. Joo. In the shadow, we're far from the shadow now. Wow. My feelings exactly. Tää oli niin erilainen, mä en kestä. Ihanasti tuli kuitenkin tuossa viimeisessä kertsissä vähän fraita ja kraita ja no, fraitahan siellä oli etenkin fraasien alukkeissa heti sieltä alusta lähtien muistaakseni, mutta kraita ja raspia ja sitten tommoista niinku raatelevampaa fiilistä kasvatettiin tonne loppuun, mikä oli tosi toimivaa vetoa. Tokassa Britkessä alkoi tulee ihania koruja. Voitaisiin itse asiassa vähän fiilistellä ja katsella sitä myöhemmin lisää. Siellä tuli roolia mukaan selkeästi enemmän ja sitten frain kautta kertsiin meneminen oli mun mielestä aivan mielettömän hieno veto. Mutta summa summarum nyt ennen kuin mennään esimerkkeihin, siis kyllähän me tiedettiin, että Floor on upea, suvereeni, mestarillinen laulaja, mutta että kuulla häneltä jotain tällaista näin riisuttua, näin herkkää. Mä rakastan tätä versiota. That's all I can say. Floor ei juurikaan Gagan lailla belttaille tässä, niin kuin mä tuossa kävin aikaisemmin läpi, vaan läsnä on paljon hapekasta sekoitesoundia, sitä puheenomaisuutta ja jopa kuiskauksia. Ja sit siellä vilahtelee nämä vocal fry-efektit ja vocal cried. Belttiä taisi tulla vaan kertseissä, jos muistan oikein, vaikkakin hyvin hienovaraisesti sitä ihan viimeistä raatelevaa raspibelttiä lukuun ottamatta. Everything was under control and so thought through. Floor ei pelännyt myöskään tavoitella ylänuotteja mun mielestä herkästi, kun niihin ei menty semmosilla, tai niihin ei menty semmosilla klasari tiiviillä soundeilla, vaan siellä oli sellaista tosi herkkää, hapekasta soundia myös siellä ylhäällä. Hänen äänenmuodostus... Nyt menee taas niin kovassa höpöttämiseksi, että mä menen sanoissa sekaisin. Hänen äänenmuodostuksensa oli läpi tämän biisin mun mielestä todella yhtäjaksoista. Fair enough, se kasvoi kyllä loppua kohti hieman, mutta ei ihan kauheasti mun mielestä. Ja Floorin vibra, kun siellä on suora nuotti ja sitten vapautetaan vibran. That is speaking to me big time. Neutraalia kurkun päätä kuulin. Ja tosiaan sitä happea tuli läpi. Minimalistinen sovitus nojas vahvasti Floorin tulkintaan ja dynamiikan käyttöön. Pointsit siitä toimii tässä. In general tässä on otettu tosi paljon Gagan raakuutta ja rockia pois. Ja tästä on tehty feminiinisempi ja herkempi veto, mikä on sinällään aika yllättävää, koska tietysti Floorilta odotetaan vähän semmoista rockimpaa meininkiä sattuneesta syystä. Äänen sijoitus vaihteli jonkin verran. Säkeistöt oli niitä puheenomaisempia ja nasaalimpia kuin esimerkiksi se ensimmäinen päääänellä aloitettu kertsi, muistaakseni, mikä on kiva mikä se on? Kontrasti. Itse asiassa tässä kohtaa tulee selkeästi enemmän rintarekkaria mukaan. Tuossa I'm. Äänihuulikontaktia tulee enemmän, sä kuulet miten se ääni kiinteytyy tossa. Is there something else you're searching for?
Ja sieltä tuli heti ihan aavistuksen verran vocal frytakin sisään. For change. In all the bad times I fear. Kuulit se ton? Kuunnellaan uudestaan. In all the bad times. Tässä esityksessä harmitti mua aika paljon yksi juttu. Ja se on autotune. Tuossa kohtaa olisi varmasti ollut kiva bendi. And in the bad times I feel myself, bad times. Mutta koska siellä on autotune, niin siihen tulee semmoinen robottimainen tilulilu. Kuuntelepa. In all the bad times I fear myself. Floria on varmaan harmittanut tuo. Mutta minkäs voit. Hei, hypätään sitten itse asiassa aika paljonkin eteenpäin. In the shadows, in the shadows. Vielä tosta noin, että säkin saat kiinni. Hyvä, että mä niinku oletan, että sä vaan niinku tiedät, mitä mä täällä ajattelen. Mä ajattelen tosi kovaa. Se ei ehkä kuulu sinne, jos mä vaan ajattelen. Eli tässä mua viehättää Florin valinnat hänen tulkinnassaan. Hänellä on siellä pitkä linja ja sen jälkeen tulee staccato. Pitkä linja, legato, sä sidot sanat ja fraasit toisiinsa. Ja staccato on sellainen hyppivämpi, erottelevampi linja. Tätä on vielä vähän aikaisemmin. Siellä aikaisemmassa oli tosi sidottu, sitten siellä oli semmoista vähän staccaaton tyylistä, mutta ihan tuossa lopussa tuli kaikkein selkeimmät staccaatot ja se oli jotenkin ihana kohta. Se herätti taas korvaa. Mutta löytäisinköhän mä sulle tästä nyt vielä sen tokan säkkärin Britken. Tell me something, girl. Or do you need more? Täällä hänellä alkaa tulla enemmän noita koruja. Tuo on hauska tuo M taka-aloitus. In all the good times I find myself longing for change. In all the bad times I fear myself. I'm off. Ihanaa, että hän tiputtaa melodian tuossa Myselfin kohdassa. Uppoo hetkeksi rooliin ja sitten lähdetään sinne kertsiin täpöllä roolissa niinku peltaten, kysymysmerkki. No tosi kevyellä peltillä, mutta siitä seuraavassa videossa joskus tulevaisuudessa se on jo uuden videon paikka, jos lähdetään tuota tuossa selvittelemään. Mutta hei, kaiken kaikkiaan mä tykkäsin siitä, miten tässä sovituksessa oli paljon ilmaa. Paljon ilmaa sekä laulun että säästävien instrumenttien puolesta. Tää oli ihanan kevyt ja herkkä kokemus kokonaisuudessaan. Tässä oli läsnä ihan erilaista haavoittuvuutta kuin Gagan versiossa mun mielestä, mikä antoi mukavasti tuoretta kulmaa tähän jo aika monta kertaa kuultuun kappaleeseen. Kumpi sovitus iskee sulle enemmän? Gagan vai Florin versio? Ja hei, kerro mulle sun valinta ja perustele sitä vaikka vähän. Ehdota toki mulle samalla uusia biisejä, artisteja, bändejä, joihin mä voin reagoida. Mä laitan niitä tonne listalle ja tuon juttelee tonne alas kommenteihin sun kanssa seuraavaa videota ootellessa. Nähdään silloin.
Moi moi!